Radio Robin Hood veteraanit ajan tasalla. Keskustelemassa on Johannes Yrttiaho, Martti Katainen, Erkki Haapaniemi ja juonteena yrittää toimia Reijo Nylander. Tässä on seurannut noita ulkomaan tapahtumiakin, niin kuin tapana on ollut, ja tietysti tuo iso maailma, Amerikka, kiinnostaa jonkun verran, vaikka on se niin sekainen paikka, että ei kauheasti mieli tekisi seurata sitä, mutta sitä väkisin tulee tuutin täydeltä tuolta, kun uutisia katsoo. Siellä on, Trumpihan painiskelee oikeuden kanssa ja Biden kompuroi muuten, mutta nyt sinne on ilmaantunut uusikin ehdokas. Ja hän on oikein tämmöinen, miten sitä nyt hienosti sanoisi, salaliittoteoreetikko. Se on tätä Kennedyn sukuhaaraa oleva edustaja. Tuntuu, että aika heikoissa on Amerikan presidentin valinnat, jos kaikki tämmöiset hörhöt sinne hommataan. Luulisi nyt, että ihan vaikka yksikin löytyisi vähän viisampi joukko, mutta ei taida löytyy ja silti meidän oma porukka täällä Suomessakin tuntuu olevan ihan vauhkona sinne suuntaan. En ymmärrä, mutta ei mun tarvii ymmärtääkään. Sitten on toi Israel, niin sitä yritettiin tuomita näistä sotarikoksista, mutta ei se käynyt, kun amerikkalaiset ei hyväksynyt oikein semmoisia, että ketään nyt voisi kansanmurhasta esimerkiksi tuomita ja Netanyahu pidättää sen takia, niin kaikki pysyy tavallaan niin kuin ennallaan. Nyt just uutisista tuli, että taas Israel on pommittanut ja siviileisiä on kuollut ja näytti kun telta palaa, niin että mikään ei ole maailmassa muuttunut. Nyt on, nämä on huolestuttavia piirteitä, kun nämä Baltian maat tässä uhoo, että heidän täytyy sotajoukkoa viedä tuonne Ukrainaan. Eikö ne yhtään muista, että meillä on NATO-maassa, jos on maailman sota, jos ne menee sinne sohimaan, että olisi ehkä viisaampi pysyä niin kaukana, mitä nyt vielä tässä tilanteessa pystytään olemaan. Tämä on aika huolestuttava tämä kehitys, kun jatkuvasti puhutaan sitä, että pitää aseistaa. Kukaan ei puhu rauhasta. Se on täysin käsittämätöntä, että aseella mukaan saadaan joku ratkaisu aikaiseksi. Ei se, ketä sen voittaa, niin se on aivan toisarvoinen tekijä, vaan se, että pelastaa ne ihmishenget, mitkä siellä on kysymykset. Rauhasin tärkeämpää on kuin joku aseteollisuus. Mutta mennään näihin kotimaan juttuihin ja tuossa on ollut tämä pääministerikin antanut neuvoja, että pitäisi puhetta ymmärtää muiden, mutta tuntuu vähän siltä, että ei hän oikein itsekään ymmärrä, mitä hän puhuu. Että pitäisi ehkä kiinnittää niihin omiin puheisiinsa huomioon aika paljon enempi, mitä tähän saakka on ollut. Sitten on mielenkiintoinen toi, kun selitetään että on maksuvaikeuksia ja on terveydenhoitopuoleen ja lapsiperheet joutuu kärsimään, niin otetaanko eläkeläisiltä ja lapsiperheiltä NATO-kustannukset? Tai ne joutuu ainakin maksamaan ne. Sitten on oikeistopiirit nyt vouhkaa sitä, että tarvitsisi valtioyritykset kaikki myydä. No tietysti kun tehdään kaikki sen eteen, että ei toimintaedellytyksiä ole minkään vertaa Suomessa, niin sanotaan, siinä tulee tämmöisiä hulluja ajatuksia. Mutta mä luulen, että näistä aiheista me ruvetaan tästä niin kuin vähän enemmän ruotimaan asiaa ja mä annan Martille tästä ensimmäiseksi puheenvuoron, niin olepa hyvä. Mun nähdäkseni toi pääministerin ontuminen tuossa puheessaan, että en ollut oikein mitään muuta, mutta sainpahan tämäkin sanottua. Eli tarkoitti sitä, että hänellä ei kunnon vastausta
kysymyksiin ole. Ja nyt voi tietysti kysyä niinkin päin, että onko se siellä omassa ryhmässäsi ihan samantyyppinen, eli heidän eduskuntaryhmässäsi, kun tarvitaan joku henkilö mukaan, kun se on luvannutkin siellä omalla eduskuntapiirissään, että minä hoidan tämän asian, niin sanotaanko sillekin sitten vaan, että sä sitä nyt hoida sitten, kato, kun ei ole mitään, kun meillä on nyt tämmöinen tilanne taas tässä edessä. Eli ratsastaako tämmöisten asioiden kanssa eteenpäin, ja nyt on pelko sitten tietysti, että se on ratsastanut jopa täällä Turunkin valtuustossa omassa ryhmässään, että se pystyy tämmöistä höpötystä pitämään siellä, että mun ainakin uskomus oikeaan puheeseen, mitä hän puhuu, en mä hänen puhettaisi kyllä halua koskaan kuunnella, täytyy myöntää sekin. Mutta se, että puhuuko henkilö oikein ja oikeasta asiasta ja onko se vieminen päätökseen oikeaa, ne pitäisi olla niin kuin hänellä itsellä hanskassa. Että joka kerta kun menee siinä asiaan, niin aina vie eteenpäin, mutta hänellä on vissiin niin, että hän vie sitä jotain kohtaa eteenpäin ja se on ratkaistu sillä. Ei näin voi koskaan elää, että edes pääministeri, mä olen sitä mieltä, saatiko sitten tavallinen ihminen. Tässä mä sanon, että meillä on paljon miettimistä, ketä me olemme äänestäneet, ketäkin ja missäkin. Että jos tämmöinen hallitus tässä aikaisemmin rupeaa, siellä on perussuomalaiset ilmeisesti vähän niin kuin jatkolla kanssa näihin asioihin. Että kun leikataan hyvin, niin kaikki on kunnossa. Että se on saatikaan sitten, miten ihmisten tässä käy siinä leikkauksessa. Kukaan ei pärjää enää missään. Ja tässä niin kuin todettiin, että onko eläkeläiset ja lapsiperheet maksajia tuossa NATO-asiassa. Oletettavasti on. Rahaa pitää jostain löytää, muuten me ollaan konkurssissa, niin kuin he sanoo aina. Muuten me ollaan konkurssissa. Muuten tulee valituksia tuolta, että teidät pistetään seurantaa. EU pistää teidät seurantaan, niin kyllä se varmaan näin on, että silloin täytyy rahaa repiä sieltä, mistä luulee vielä jonkun verran saavassa. Joo, Eki. Joo, tuosta NATO-jutusta, mihin Martti tuossa lopuksi pohtisi, niin kyllä mua ja huolestuttaa kaiken kaikkiaan tämä sodan niin kuin leviäminen koko aika ja ne kustannukset. Niistä kustannuksista ei kyllä ihan varmaan ole kansakunta tietoinen, että mihin kaikkeen niin sitä rahaa pistetään ja kuin paljon ja keneltä se otetaan pois. Se ei ole vielä kansalle oikein selvinnyt, että se on tässä tietenkin tulevaisuudessa vasta rupeaa näkemään, kun ihmisiltä rupeaa rahat loppumaan ja tiedetään, että se Naton kustannukset, nyt tehän puhutaan jo paljon siitä, että täytyy teitä ruveta korjaamaan ja siltoja korjaamaan, että kestää Naton panssarivaunujen kulkeminen ja mä tykkään, että tuossa oli joku aika takaperin juteltiin jo siitä, kun näitä sotaharjoituksia nyt täällä joka viikko rupeaa olemaan, niin rupeaa tiet hajoamaan tuolla pohjoisessa ja siellä paikalliset taas joutuu siitä kärsimään ja just tämä uhoaminen tarvitsisi saada joukkoja lähetettyä. Täällä on Suomessakin jo pikkasen ainakin yksi puolue sitä mieltä, että kyllä sinne tarvitsisi päästä Torrakan kanssa touhumaan sinne Ukrainaan niin yksi mikä tuossa just osuus kanssa jostain luin tai kuulin, että niin eihän niitä Ukrainankaan ohjuksia enää kovin kaukana Suomesta ole, että tuonne itänaapurin puolelle niin jonnekin öljyterminaaliin oli jo sinne Viipurin lähelle tullut jotain raketteja tai mitä pörriäisiä ja sitten niin on liikkunutkin ja osunut ja sitten kun ruvetaan miettimään, että eihän siitä Viipurista enää Suomen puolellekaan, kun aika selvästi vissiin alle 100 kilometriä matkaa, niin ei ole kovin kaukana enää Ukrainankaan ohjukset Suomesta, Suomen rajoista niin kuin
tullut ja kaiken kaikkiaan nämä kaikki rauhanpuolustajien ja tähän asioihin liittyvien toiminnat koitetaan Suomessakin niin kuin lopettaa, ei anneta määrärahoja minnekään rauhanpuolustukseen ja kyllä nämä on niin kuin huolestuttavia, että näkemys on siitä, että kyllä tämä vielä vaan niin kuin laajenee ja ennen kuin koko kansa rupeaa huomaamaan, että ihan hulluun suuntaan ollaan menossa kaiken kaikkiaan. Johannes. Näin se on valitettavasti kyllä niin kuin, tavallaan tämä Suomen politiikka on johtamassa ja johtanut umpikujaan. Umpikujaa voi sanoa sillä lailla, että tässä on tämän ulkopolitiikan käänteen myötä niin aiheutettu nyt jo ja tulevaisuuteen niin kuin rajuja uusia kustannuksia, jotka on siis sotilasmenoja ja niihin liittyviä, niistä seuraavia kustannuksia. Tämä tulee niin kuin Suomen kansalle maksuun kansantalouden ja valtiontalouden tila heikkenee, mistä nyt paljon puhutaan ja tästä velkaantumisesta. No se ei vielä tietenkään ole missään hälyttävissä mitoissa se velkaantuminenkaan ja on paljon perusteita muutenkin suhtautua siihen kevyemmin kuin mitä hallitus haluaa tehdä, mutta kyllä vääjäämättä tämä julkisen talouden tila heikkenee ja hallitushan käyttää tätä perusteena ajakseen näitä oikeistolaisia politiikkatoimia, ratkaisuja eteenpäin, eli heikennetään ihmisten sosiaaliturvaa ja palveluita, yksityistetään palveluita, myydään valtioyhtiöitä, jotta saataisiin valtiolle tulopuolelle rahaa, mutta samalla ei esimerkiksi käydä omistamisen ja vaikka pääomatuloverojen kiristämiseen ollenkaan, vaan niin kuin päinvastoin hyvätulosten tulovero on keventymässä. Ja tämä on se siis ihan oikeistolaista politiikkaa, eli tavallaan näihin niin kuin, ongelmiin vastataan sillä samalla reseptillä, mitä aina ennenkin, eikä myöskään analysoida eikä sallita edes keskustelua näiden talousongelmien todellisista syistä, jotka vahvasti näyttää olevan se, että Suomen sotilasmenot on lyhyessä ajassa yli kaksinkertaistunut. Rahaa menee valtavasti esimerkiksi Ukrainan aseistamiseen ja sitten tästä NATO-jäsenyydestä koituu yhä uusia kustannuksia. Miksi nyt yksi on tämä, missä Tampereella pidettiin tämmöinen NATO-maiden liikenneministerien kokous, niin siellähän Suomen tämä perussuomalainen Ranne-ministeri niin julisti, että miten pitää tieverkkoon ja siltoihin alkaa satsata siinä mielessä, että saadaan ne kestämään sotilaskaluston kuljetusta. Että samaan aikaan sitten kansa ajelee tuolla nyttenkin talven jäljiltä niin aika pahasti kärsineillä tieverkolla niin kaiken maailman monttuihin ja siinä menee autot ja muuta. Ja joka tapauksessa niin onhan tämä niin kuin muutaman vuoden kuluessa tämä tieverkko mennyt tosi heikkoon kuntoon Varsinais-Suomessakin. Ja osittainhan siinä on sitten tietysti ihan näitä, että Varsinais-Suomen edunvalvonnan kärjessä on ollut tämä tunnin juna sittemmin länsiradaksi nimetty hanke, joka on vienyt rahoja. Mutta tämä on tämmöistä peliä, ja todellakin nämä esimerkiksi keväällä jo tehdyt sosiaaliturvan leikkaukset, niin asumistukea, työttömyysturvan, lapsikorotusten poisto, nämä iskee lapsiperheisiin pahasti ja on jo iskeneet. Tietenkin vaikutukset tulee pienellä viiveellä. Ja samaan aikaan Varhaa vaikkapa Varsinais-Suomen hyvinvointialue ja muut hyvinvointialueet ympäri maan niin leikkaa sosiaalipalveluista, lapsiperheiden palveluista, harvennetaan palveluverkkoa. Tämä on niin kuin pitkälti tämän politiikan tulosta, mikä on valittu. Siihen voi laittaa vähän
ehkä jo toiveita, että kun nuo Yhdysvaltain presidentinvaalit nyt lähestyy, niin saattaa olla, että USAlla on intressi vähän rauhoittaa tätä maailmantilannetta. Ja nyt viittaisi jo siihen, että ulkoministeri Blinken kävi hiljattain Kiovassa soittamassa kitaraa. Ja olin siinä yhteydessä tai hänen lausunnot oli sen kaltaisia, että niistä voi päätellä, että jotakin on ehkä kulisseissa tapahtumassa ja että Ukrainan ja Venäjän välinen sota, niin siinä neuvottelupöytään oltaisiin ehkä istumassa. Ja toivotaan niin, koska muun muassa sen sodan päättäminen olisi tietenkin erittäin tärkeää, että ihmisten tappaminen loppuisi ja Ukraina pääsisi jotenkin jaloilleen. Ja samalla myöskin niin kuin tämä Euroopan talous saattaisi koheta ja rauhoittua tämä varustelun vimma, mikä tällä hetkellä on. Että nyt vaan eurovaalienkin alla mietitään, että miten saataisiin tosiaan sitä aseteollisuutta lisättyä. Ja jotkut puhuu tosiaan, niin kuin vihreiden Ohisalo meni sanomaan, että hän olisi valmis jopa näitä suomalaisia joukkoja lähettämään Ukrainaan, mikä oli aika villi lausunto kyllä. Joo, toi mitä Johannes tuossa sanoi Blinkenin vierailusta ja kitaransoitosta, jos sillä saadaan rauhassa kitaransoitolla, se, että mäkin ymmärrän musiikkia aika heikosti, sanotaan, että siedettävä musiikki menee, mutta jos se oikein rämisevää on, niin sanotaan, eihän siinä me kun kuuluu korkeintaan, henki säilyy, että pirun hyvä ajatus, jos sillä konstilla saadaan rauha aikaiseksi, niin se on loistavaa. Mutta tuosta kun mainittiin tässä keskustelun yhteydessä, ja kun siirretään yksityiseksi näitä palveluita, terveydenhoitopalveluja ja tämmöisiä, niin ei se täällä Turussa ainakaan kauhean hyvin onnistu. Ei tästä ole kuin muutama päivä aikaa, kun oli tapaus, että olisi tarvinnut tämmöinen, mikä se nyt on hienolta nimeltään, iskuri. Iskuri olisi tarvittu lainaksi ja sitä ei saanut, kun yksityinen ei lainaa mitään, se tarvitsee helvetimoisen korvauksen siitä ennen kuin mitä laitteita hommataan, niin en tiedä miten potilaan mahtoi käydä saiko ne pumppaamalla sen hengissä pysymään, mutta heikolta näyttää. Mutta tästä Martti. Niin, tuosta voi tietysti jatkaa sen, että nämä asenteet, jos ne on niin, että siellä on joku esimies, kun määrittelee, joltaan kysytään jossakin siellä, missä pitää ilmoittautua, jossakin kysytään, se lähettää viestin sinne, että nyt tarvitaan, sieltä tulee vastaus, ei saa, nämä järjestelmät on ilmeisesti luotu sit niin, että kun tämä on yksityinen, niin tämä on sitten yksityinen, että missä se raha on tai missä se vakuutus on. No yksi vakuutusyhtiö tästä heti huomasi, että tässä on iskun paikka, että se hommasi linja-autoasemalle tämän iskurin sinne sitten. Mikä oli fiksu teko, ei siinä, mutta tietysti kun voi ajatella, niin se osaa reagoida siihen. Kaikki muut pyöritteli peukaloitas vaan, että mitäs tässä nyt tehdään oikein. Meillä on paljon tämmöistä samantyyppistä asiaa, mutta ne ei tarttuu julkisuuteen tämmöiset näin, kun on annettu tieto, että näin ja näin täytyy menetellä, kun se ja se henkilö tulee paikalle tai jotain muuta vastaavaa. Tämä on se meidän tasavalta, mistä me puhutaan. Täällä on niin paljon niitä tasavallan poistyöitä mukana tässä tämmöinen tavallinen ihminen, niin se on aika avuton tuolla monessa paikassa. Ja ne henkilöt, kun siellä on töissä, milloin ohjeet annettu, niin ne näkee monta kertaa tämmöiset surkeudet sitten, mutta he ei voi sille mitään, koska heillä on ohjeet päällä. Se on meidän sen tasavallan ongelma just, että meillä on näitä päättäjiä niin paljon ja tietäjiä näitä paljon, esimerkiksi näistä sota-asioista, niin sieltä löytyy melkein aina semmoinen, voi sanoa semmoinen 3 gramman tietäjä, että niitä liikkuu koko ajan televisiossakin. Ei voi olla niitä niin hyviä, että ne tietäisi jotain, mutta ne vaan otetaan sinne. Ja ilmeisesti tässä on niin, että sovitaan se, että mistä sä silloin sitten. Mä kysyn sulta tästä ja sä vastaat sieltä. Niin se on näin aina tämä ja kaikki menee nappiin. Ja ihmiset monta kertaa suorastaan peljätetään tästä sota-asiastakin.
Ja se on mustakin niin kuin ongelma se, että kaikille ei ole mitään semmoista runkoa tässä olemassa, että aina nyt puhuu vain tuosta, mutta toisilla on pelko päällä kyllä. Että sillä saatte suomalaiset pelkäämään, kun koko ajan aseistaudutaan. Ja aseteollisuus tässä nyt sit pärjää, ainakin USA:n aseteollisuus aika komiasti näissä, kun he lähettelee vähän väliviestejä. Ei me oikein tykätä tätä, että te tappelette siellä. Niin, mutta ei se tietenkään voi mitään, jos te tappelette siellä. Aseita tulee. Joku sanoo, että ei lähetetä aseita, mutta kyllähän me jokainen tiedetään, että ei ne kaikki laatikot niin tarkkaan katsottua, mitä niissä tulee. Niissä voi olla millaiset leimat päällä vaan. Näin se menee monessakin asiassa. Joo, eikin. Joo, tämä koko yhteiskunnan tämmöinen koveneminen, niin se on nyt selkeästi niin kuin nähtävissä vähän kaikilla alueilla. Niin tässä Turun linja-autoaseman sydäniskuri asiassakin, että rahalla saa ja hevosella pääsee, mutta niin kyllä semmoinen entisajan toisen auttaminen ja ihmisten ymmärtäminen, niin kyllä se on niin kuin rupeaa hiipumaan täällä Suomessakin ja kaiken kaikkiaan niin kuin ihmiset jaetaan erilaisiin ryhmiin, kenellä on mahdollisuus mihinkin asiaan ja niin koko yhteiskunnassa tosiaan näkyy kaikella tavalla, niin kuin täällä on kaiken maailman pyssysankareja, vaikka kuin jo jotain, mun mielestä mä olen arvostanut esimerkiksi poliisia ja kansanedustajiakin mutta että samanlaisia pyssysankareja näkyy niissäkin porukoissa olemaan, että käytetään sitä oman käden oikeutta eikä osata ajatella, että missä voidaan toimia ja millä tavalla toimia ja ennen kaikkea arvostaa niin kuin kanssakulkijoita ja naapureita ja tällä tavalla, että autettaisiin. Olisi semmoista vanhaa talkoohenkeä, mikä joskus on ollut, niin sillä kyllä olisi tosi iso arvokas paikka tänä päivänä tässä yhteiskunnassa. Johannes. En pääse tämä niin sanotun turvallisuuden jatkuva korostaminen, mikä nyt viime vuodet on ollut oikein ylitse pursuavaa ja propagandaa saatu kuulla ja lukea mediasta joka päivä tämmöistä sotasaa puhetta, niin sen turvallisuuden tietysti se pitäisi vähän laajemmin käsittää ja nimenomaan näinä niin kuin sosiaalisen turvallisuuden ja hyvinvoinnin kautta. Että niinhän se menee, että jos kovasti rummutetaan tällaista väkivallan, sodan ja pelkojen propagandaa, niin kyllähän se sitten, ja mä nyt sanoin, että tämä perussuomalainen poliisikansanedustaja sen propagandan takia kulki ja muskeli Helsingin yössä, mutta tällainen kaikki niin kuin jotenkin rima laskee, että mitä voi tehdä ja mitä ei, että noin kokonaisuutena, että tämmöinen yhteiskuntamoraali ja muu, niin kyllähän tämä ihan järkyttävää. Nyt kun käydään tosiaan eurovaaleihin Suomessa ja ympäri Euroopan, niin EU-maissa, niin siinä on kyllä hälyttävää se, että miten paljon rummutetaan tätä niin kuin aseteollisuuden ja Euroopan aseistamisen asiaa. Ja nythän on jo otettu yhteistä velkaa, mitä on Suomessa kavahdettu niin kuin kaikissa puolueissa, tämä yhteinen eurooppalainen velka. Silloin kun oli tämä elpymispaketti koronan jälkeen, niin siitähän kovaa meteliä pidettiin ja keskustelua. Mutta nyt kaikessa hiljaisuudessa niin on jäänyt huomaamatta, että tähän Ukrainan tukemiseen EU-maat, siis aseellisen tukemiseen EU-maat on ottanut yhteisvastuullista velkaa jo Marinin hallituksen aikana otettiin ja nyt otettiin lisää Orpon aikana. Ja sen on, tuossa kiinnitettiinkin huomiota hiljattain Helsingin yliopiston tutkijat siihen, että ilmeisesti hallitus ei, koska johtavat ministerit puhuu täysin toista ja vastustaa tätä yhteisvelkaa, niin eikö hallituksen ministerit tiedä, että he on tehnyt päätöksiä jo
yhteisestä velasta Suomenkin osalta ja nimenomaan näihin järjettömimpiin mahdollisiin tarkoituksiin, eli aseiden hankintaan ja tähän militarisaatioon. Että kyllä tässä niin kuin syödään tulevaisuuden hyvinvoinnilta pahasti pohjaa. Ja Suomessa se korostuu, koska me ollaan tämä EUn koilliskolkka täällä ja talousalueen reunassa pussin perällä, ja mikä entisestään korostuu, kun itäraja on laitettu kiinni ja kauppasuhteet katkottu. Et kyllä tämä niin kuin Helsingin pörssi, siitähän paljon puhutaan, miten Helsingin pörssistä pääoma pakenee, ja nyt viimeksi eläkeyhtiö Varman johtaja esiintyi julkisuudessa tässä asiassa ja totesi, että Varma siirtää Yhdysvaltoihin varallisuutta ja sijoittaa sinne, koska sieltä saa tietenkin tuottoa. Mutta tämä kertoo siis Helsingin pörssitilalta siitä, että suomalaiset yhtiöt, jotka sinne on listattu, niin eivät pärjää. Ja mistä johtuu, että ne eivät pärjää? No niiden markkinat on suljettu. Ei ne saa kauppoja. Ei idästä eikä lännestä, kun Saksan talous heikkenee. Ja se näkyy tietysti kansantaloudessa, se näkyy sitten valtiontaloudessa ja sitten se näkyy siinä, että kun meillä on oikeistohallitus vallassa, niin se leikkaa pienituloisilta tavallisilta ihmisiltä edut ja palvelut pois. Jotta sinne hyvätuloisille ja omistajille jäisi edelleen se voitto, mihin he ovat tottuneet hyvin aikoina. Siitähän ei tingitä. Siitä ei sovikaan tinkiä. Pitää hyvä osasten elää rameesti, ei sitä mihinkään pääse. Mutta sanotaan toi, mitä puhuttiin, Johanneskin mainittiin just tästä kaupankäynnistä, niin kyllähän se näin suomalaisiin isommille yrityksille, niin se vaikutti tosi paljon tämä kauppasuhteet suljettiin niin itään kuin länteenkin. Tai niiden vaikutuksesta niin suljettiin lännen markkinat ihan samalla tavalla, kun vedettiin itärajaa kiinni. Mutta tähän loppuvaiheeseen niin kertoisin tämmöisen ilouutisen, että veteraanien kuukausikokous 3.6. kello 12.30 Rientolassa Pulmustuntie 86. Ja tervetuloa paikalle. Sitten on toinen semmoinen, että veteraanit ei lepää laakereilla edelleenkään syksyllä. On perinteinen syysristeily 8.10. Tarkempaa tietoa tulee myöhemmin. Tässä vaiheessa niin varmaan kiittäisin keskustelijoita ja eritoten kuulijoita. Jos sopii tähän vielä loppuun sanoa, mä haluaisin korjata, kun mä tuossa aiemmassa puheenvuorossa sanoin, että vihreiden Ohisalo olisi ollut lähettämässä suomalaisjoukkoa Ukrainaan, niin tarkkaan ottaen hän ei sanonut ihan näin, mutta hän oli sitä mieltä, että EU-maiden ja NATO-maiden pitäisi lähettää maajoukkoja Ukrainaan viimesijaisena keinona. Ja se on tietenkin käytännössä sitten tarkoittaisi myöskin suomalaisia, mutta halusin tämän tarkentaa. Ja tällä puheella vielä, niin kyllä noissa eurovaaleissa niin kannattaa etsiä ehdokaslistoilta semmoinen rauhan asiaa ja tätä militarismia, eurooppalaista militarismia vastustava ehdokas. Ja sellaisia kyllä löytyy vielä Vasemmistoliiton listalta. Mutta kiitos. Ja kaikki äänestämään.